Tervetuloa Raamattu Starttiin, pikamatkalle läpi Raamatun. Saat 100 kohdan kautta yleiskuvan koko Raamatun tärkeimmästä sisällöstä ja sanomasta. Hyppää kyytiin. Raamattu Startin on tehnyt Raamatun lukijainliitto ja lukijana on Pekka Laukkarinen. Tässä jaksossa menemme Egyptiin 1200-luvulle ennen Kristusta. Hebrealaiset ovat Faaraon orjia. Jumala nostaa heille johtajaksi Mooseksen, jonka johdolla Israelin kansa pääsee vapaaksi ja lähtee matkalle kohti luvattua maata. Tämä on yksi Vanhan testamentin tärkeimmistä tapahtumista Jumalan pelastussuunnitelmassa. Matka ei ole helppo, mutta Jumala kulkee kansansa kanssa. Luen toisen Mooseksen kirjan luvusta 14. Herra sanoi Moosekselle, miksi sinä huudat minua avuksi? Käske israelilaisten lähteä liikkeelle. Kohota sauvasi, ojenna kätesi merta kohti ja halkaise ne vedet, niin israelilaiset voivat kulkea meren poikki kuivaa maata pitkin. Minä kovetan egyptiläisten sydämet, niin että he lähtevät teidän peräänne. Ja se, mitä tapahtuu Faaraolle ja koko hänen sotajoukolleen, hänen sotavaunuilleen ja niiden ajajille, todistaa minun suuruuttani. Kun minun suuruuteni näkyy siinä, mitä Faaraolle, hänen sotavaunuilleen ja niiden ajajille tapahtuu, silloin egyptiläiset ymmärtävät, että minä olen Herra. Jumalan enkeli, joka oli kulkenut israelilaisten joukon edellä, siirtyi nyt kulkemaan heidän perässään, ja pilvipatsas siirtyi pois heidän edeltään ja asettui heidän taakseen, niin että se tuli egyptiläisten ja Israelin joukkojen väliin. Pilven mukana tuli pimeys, mutta israelilaisille pilvi valaisi yön. Kumpikaan puoli ei voinut koko yönä lähestyä toisiaan. Sitten Mooses kohotti kätensä merta kohti, ja Herra pani meren väistymään syrjään, nostamalla ankaran itätuulen, joka puhalsi koko yön. Näin hän muutti meren kuivaksi maaksi. Vedet jakautuivat kahtia, ja kun israelilaiset kulkivat meren poikki kuivaa maata pitkin, vedet olivat muurina kummallakin puolen. Egyptiläiset lähtivät takaa ajoon, ja Faaraon kaikki hevoset ja hänen sotavaununsa ajajineen seurasivat israelilaisten perässä keskelle merta. Mutta aamuyöstä Herra katsoi tuli- ja pilvipatsaasta egyptiläisiin päin ja saattoi heidän joukkoonsa sekasortoon. Hän antoi heidän vaunujensa pyörien juuttua kiinni, niin että ajaminen kävi vaikeaksi. Silloin egyptiläiset sanoivat, meidän on lähdettävä pakoon. Herra sotii israelilaisten puolella meitä vastaan. Herra sanoi Moosekselle, ojenna kätesi merta kohti, niin vedet palaavat egyptiläisten, heidän sotavaunujensa ja heidän vaunumiestensä päälle. Mooses ojensi kätensä merta kohti, ja aamun koitteessa meri palasi entiselle paikalleen. Se tuli pakenevia egyptiläisiä vastaan, ja Herra pyyhkäisi heidät meren aaltojen sekaan. Vedet palasivat ja peittivät vaunut ajajineen, Faaraon koko sotajoukon, joka oli seurannut israelilaisia mereen, eikä heistä jäänyt henkiin ainoatakaan. Mutta israelilaiset kulkivat meren poikki kuivaa maata pitkin, ja vedet olivat muurina heidän kummallakin puolellaan. Israelilaiset olivat päässeet lähtemään Egyptistä Mooseksen johdolla, mutta heti alkumatkasta alkoivat vaikeudet. Edessä oli meri ja takana sotajoukko, jonka Faarao oli kuitenkin lähettänyt israelilaisten perään. Oltiin siis täydellisessä pattitilanteessa. Mooses oli jo oppinut, että mahdottomilta tuntuvina hetkinä piti huutaa Jumalaa avuksi. Nyt Jumala opetti seuraavan asian. Mooseksen piti luottaa myös itseensä kansansa johtajana, ja kansan piti oppia luottamaan johtajaansa. Koko pitkä matka luvattuun maahan ei muuten onnistuisi ollenkaan. Ei olekaan sattumaa, että tämä suuri ihme ja sen kautta saatu opetus tapahtui aivan matkan alussa.
Jumalan käsi puuttui asioiden kulkuun ihmeellisellä tavalla. Hän valjasti pilvet ja vedet toteuttamaan suunnitelmiaan. Kun Jumala on puolellamme, kaikki on mahdollista. Hänelle mikään tilanne ei ole pattitilanne. Hän sallii meidän joutua sellaisiin, mutta auttaa meidät myös niistä ulos. Jumalan puolella olemme voittajan puolella. Raamattu Startin seuraavassa jaksossa Israelin kansalla on edessään uusi alku. Siihen tarvitaan selkeät ohjeet ja hyvä johtaja. Muistele hetki jotain oman elämäsi pattitilannetta. Mihin tai keneen silloin turvauduit?